tarvitaan aika paradoksaalinen kombinaatio optimismia ja semmoista tulevaisuuden uskoa ja samalla tiettyä nöyryyttä ja kykyä katsoa tosiasioita silmiin. Esimerkiksi siinä muodossa, että todennäköisesti joudutaan tekemään aika kipeitä päätöksiä, esimerkiksi leikkauksia, joudutaan hyväksymään se, että esimerkiksi meidän aineellinen elintaso ei välttämättä tule jatkamaan sitä kasvua, mitä se nyt sanotaanko viimeisten kahden sukupolven aikana on kasvanut. Sanotaanko, että mikäli esimerkiksi euro tai EU jopa hajoaa, niin sehän on globalisaatiolle merkitsee takapakkia, mutta pitkässä juoksussa katson, että se trendi tulee kuitenkin jatkumaan. Teknologinen kehitys, joka myös osaltaan itse on ajamassa tätä globalisaatiota, tulee varmasti jatkumaan, ellei kiihtymään. Me uskotaan, että digitaalisen teknologian vaikutus sekä yhteiskuntaan että talouselämään on vasta alullaan.